Lounais-Hämeen ratsutila on hevosten myynnin, koulutuksen ja valmennuksen korkeatasoinen ammattilainen. Tervetuloa viihtyiselle ratsutilallemme monipuolisten palveluiden pariin. Kauttamme löydät rakastettavat hevoset ja ponit, kilpaharraste tai tuntikäyttöön. Tarjolla on myös itse kasvatettuja varsoja. Otamme kaiken ikäisiä hevosia läpi ratsastettavaksi, täyshoitoon esimerkiksi kesäloman ajaksi ja lisäkoulutukseen lyhyeksi tai pitkäksikin aikaa. Koulutus, täyshoito ja myyntivälityspaikat sijaitsevat hyvin hoidetussa, rauhallisessa maalaistallissa. Lisäksi valmennamme eri tasoisia ratsastajia niin koulussa kuin esteissä. Oman hevosen lisäksi voit osallistua valmennukseen myös tallimme ratsulla. Katso tarkemmat lisätiedot verkkosivultamme osoitteesta surfi.net/LHR-keskus. Majoitus onnistuu leirimökissä, josta löytyy viihtyisiä 2 ja 3 hengen huoneita sekä suihku, sauna, keittiö ja takkahuone. Vahvuutemme ovat pitkä käytännön kokemus, korkea ammattitaito ja koulutustaso sekä luotettavuus. Odotamme sinua lämmöllä Lounais-Hämeen ratsutilalle.